ottelun Helsingin IFK:ta vastaan, ja se on kyseinen ottelu jo kaksi kertaa siis koronatartuntojen vuoksi siirrettyen. Ja näin pääsee IFK jälleen nousemaan. Tamminen saa pallon tänne laitaan. Tautui pienestä kulmasta, ja Hilander torjuu pallon. Hakapuolustus purkaa tämän tilanteen. De Lucas Lowen. Ollaan tilanne rauhoittaa nyt tätä hyökkäystä jonkin verran ja pelaa taaksepäin Freeberille. Freeberin puolesta jälleen hyvin pitkään siellä Rogersonille. Svensson on kuitenkin ensimmäisenä tilanteen purkamassa. Pistää pallon yli sivurajan ja näin. Olavaale jatkaa laitaan Mäenpäälle. Mäenpään matala keskityspallo. Tulee Tamminen! Puske! Ja pallo on maalissa. 25. peliminuuttia IFK Mariehamn siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Eero Tamminen maalin tekijänä. Hieno syöttö tuolta toiselta laidalta, tulee maali edustalle ja Tamminen puskee pallon väjäämättömästi tuossa tilanteessa ohi. Hakamaalissa olevan Mika Hilanderin ja näin. Tästä vielä tuo keskityspallo tulee sinne maali edustalle. Odottaa taaksepäin Hatska. Keskityspallo alueella, nyt on hyvä paikka siinä puolestaan sitten Rogersonilla. Tähti peittää ja jatkotilanteessa Rogersonin laukaus nousee korkeuksiin. Siinä oli hyvä paikka kyllä Hakalla tasoittaa tämä peli, mutta vielä tässä vaiheessa ainakaan se ei sitten ihan täysillä onnistunut ja näin. Kättä pystyy nyrkkiin ja auki ja sen jälkeen keskityspallo tulee sinne keskialueelle, mutta Malundauma hakee sieltä hyvä keskityspallopaikka ja pääseekin keskittämään. Nyt on paikka. Hakalat pistääkö palloa maaliin? Ei saa. Ei tällä hetkellä ja loppujen lopuksi. Forsman tulee sieltä takaa ja tämä tilanteen katkaisee. Sen jälkeen pistää nopeaa pitkää avausta kärkeen. D ja Bushu vastakkain ja Bushu Nyt jää tähti vähän seisomaan tilanteeseen ja näppärästi löytää sieltä ylösnousevan Balison. Baliso. Tamminen. Tamminen niittaa ja ottaa kosketuksen. Haka pelaa. Jaha. No jotenkin oli jopa kuulevinen ja näyttääkö, että se olisi ottanut. Ei ottanut kuitenkaan. Janne-Pekka Laine tätä vapaa potkua antamassa. Näin se lähtee sinne takatolpalle ja siellä on De Lucas ensimmäisenä palloa poskemassa. Svensson pääsee väliin. Sen jälkeen tilanne Lucas taistelee tilanteen uudelleen. Bushu laidalla törmää Tammiseen ja kulmapotkuksihan tämä tilanne loppualuksi menee. Hakan ensimmäinen kulma tällä toisella jaksolla ja nyt on Hakalla kyllä selkeästi painetta päällä. IFK:lla oli vähän melkoisia. Näin kun kulma tulee sinne edustalle, hakapuolustus kuitenkin pystyy purkamaan. Tamminen uutta keskityspalloa sinne alueelle. Hyvä pusku tulee ja takaa ylänurkasta. Menee kuitenkin ohitse tämä pusku. Ja sen jälkeen IFK Mariehamn sitten tuon vaihtonsa tekee. Ja 11, se oli Vahid Hambo. Hambo, joka kentälle tulee ja Paliso. Paliso kääntää laitaan Olavaalelle. Olavaalle vielä maaliedustalle Hambolle. Hambo suttaa ja sen jälkeen sutataan Olavaalle tuo pallon sivuverkkoon. Olipa IFK:lla siinä paikka, mutta ei pystytty pistämään palloa sisään kuitenkaan. Ja tilanne edelleen säilyy tässä vielä tuo Hambo. Kääntää vielä taaksepäin Olavaalle. Freeberry, Malundauma rinnallaan pistää palloa eteenpäin. IFK pääsee katkaisemaan Olavaale. Hyvin hakee Olavaale tuossa tilanteessa palloa. Nyt hakee Mäenpää. Mäenpää pistää pystypalloa sinne eteenpäin. Baliso tulee paikkaan alueelle. Ei pääse laukomaan ja sitten laukoo. Ja Janga Baliso vie IFK Mariehamnin 72. peliminuutin kohdalla 2-0 johtoon. Janga Baliso maalin tekijänä. Ja taitaa olla vielä niin, että Balisolle tämä maali on kauden ensimmäinen. Tarkistetaan kyllä, se on ensimmäinen maali IFK Mariehamnissa. Taitaa olla yleensäkään hänen ihan ensimmäinen maalinsa IFK Mariehamnin paidassa.
hyvä pystysyöttö jo pitkään. Näytti siltä, että Balisto tämän tilanteen hukkaa. Tuossa vielä tuo. En tiedä, mitä tuo yleisö tuolla nyt huutaa. Mutta Haka on nyt sitten takana ja takaajan asemassa kahden maalin takaa tulossa ja hyvin tulee. Tainio välittömästi siinä tilanteeseen, mutta Forsman ehtii tuon tilanteen katkaisemaan. Ojala, Ojala pistää taaksepäin, Tainio, Malundama. Malundama keskityspallo tulee sinne maalille, mutta ei pääse siitä Haka puskemaan palloa tuutelemaan. Eli tilannetta tulee uudelleen ja sieltä se sitten loppujen lopuksi on. Pallo on maalissa ja maalin tekijänä on numero 8 Aleksander Musenovic. Vielä on Hakalla toivoa lukemat 9-2. 77. pelit minuutti. Aleksander Musenovic, maalin tekijä. Ja vielä tästä tullaan tuelkoinen taistelu tämän toisen puolen aikana. Musenovic maalin tekijänä tilanne. Se tulee sinne ja puskupallo mulee, mutta yli nousee. De Lukaksen pusku tuossa tilanteessa yli ja nyt tulee sitten tuo IFK Mariehamnin vaihto. Tamminen kentältä pois ja kentälle. Hilander kääntää sen Freebergille. Freeberg keskityspalloa jälleen tuodaan sinne alueelle. Ja pääsee ja käykö pallo kädessä? Ei, ne käy tämän tilanteen mukaan. Vähän näytti siltä ja sitten on lavaalle ja rikkoo Maximus Tainio. Nyt olisi kyllä mielenkiintoista nähdä uusintana tuo tilanne. Katsotaanpas nyt sitten tässä. Jaa, se oli kyllä aika lailla. Se laskettiin olkapääksi. Ei siitä, se oli se, miten tuossa tilanteessa nyt sitten Viljanen tuo... Mikko Sumusalo heittää keskelle jälleen. Sitten haetaan Olavaaleja laidasta. Olavaale tulee, Malundama vastassa, Olavaale edelleen. Leikkaa tällä kertaa keskelle, kääntää laitaan. Nyt on paikka, Ampula laukoo, mutta oikealta. Menee tälläkin kertaa veto ohitse. Tällä kertaa vaan eri puolelta kuin edellinen, mutta ohi se kuitenkin menee. Laine joutuu pelaamaan taaksepäin, pelaa Auviselle. Auvinen, pitkä jälleen tuonne alueelle. Kalle Svensson ensimmäisenä tuohon palloon. Paliso taaksepäin Abubakarille. Tämä pistää puolestaan Palisolle. Nyt tulee sitten Hambo. Nyt on Hampolla tyhjää maalia. Osuuko siihen tuosta tilanteesta? Hampo vetää tolppaan. Ei saa palloa sisään. Hilander oli jo ulkona tilanteesta. Nyt on 45 sekuntia lisäaikaa jäljellä. Hampolla oli ratkaisun avaimet, mutta ei onnistunut. Paliso ja pilli on suussa. Ottelu päättyy. IFK Mariehamn nappaa täydet 3 pistettä tänään. Se kaataa Valkeakosken Hakan kotikentällä lukemilla 2-1. Ja Hakan huono kotisaldo, kotiottelusaldo saa edelleenkin jatkoa. Taas tulee tappio kotikentällä. Ja muutama mariehamnilais katsojakin tuolla katsoman puolelle saa noita nyt sitten tsemppauksia, kun Jangan Paliso kävelee sieltä sitten jo saarelta. On